Moikka! Tervetuloa Karavan koeajon pariin. Retkiautojen suosio kasvaa koko aika. Tänään me koeajetaan Hobbin Vantana K65 Ontour-malli, joka on Hobbin edullinen matalan hankintakynnyksen malli. Se on rakennettu Ducaton pakettiauton ympärille. Mittaa sillä on pituutta 636 ja korkeutta 264 ja leveyttä 205, eli erittäin kompaktista autosta on kyse. Jos me katsellaan tätä autoa näin niin kuin ulkoonpäin, niin sehän näyttää ulospäin ihan perinteiseltä pakettiautolta, joten kun tämän parkkeeraa kaupungille tai vaikka luontoon, niin se ei sillain pistä silmään matkailuautona. Ehkä yksi silmiinpistävin ero perinteiseen matkailuautoon on tämä sivuovi, mikä on tietenkin pakettiautosta, kun on kyse, niin tämä liukuovi, ja silloinhan aukeaa koko puoli kylkeä, joka on tällainen kesällä tosi kiva, kun aurinko paistaa, niin valoa tulvii sisään kunnolla, ja kun sisälläkin istuu, niin on kuin ulkoterassilla istuisi. No mennään taaksepäin tätä kylkeä, niin tässä takarenkaan kohdalla on raikkaan veden sisäänotto. Tässä on 95-litrainen raikasvesisäiliö ja se on tuolla eristettynä, pakkasen kestävä. Ja 90-litrainen harmaavesisäiliö. Mennään tuonne takaluukkupuolelle. Takatahan tämä näyttää ihan tavalliselta korotetulta pakettiautolta, johon on oviin laitettu vaan avattavat ikkunat. Avataan ovet. Nämä aukeaa molemmin puolin tosi reilusti, jotta silloin tänne kyllä saa tavaraakin laitettua sisään, mutta jos ajatellaan, että mennään johonkin järvenrantaan, niin onhan tästä makuosastosta aikamoiset nähtävyydet, kun avaa luukut ja on kun oli sitten ulkoterassilla nukkumassa. Mutta joo, näihin ikkunoihin, niin näissähän on sitten pimennysverhoa ja sitten jos avaa luukut, niin on hyttysverhoa vielä molemmissa puolin. Tässä vasemmalla puolella autoa niin on kaasupullojen paikka sängyn alla. 2 11 kilon kaasupulloa on siellä. Sitten tästä kun nostaa patjoja vähän sivuun ja saa nämä sängyt nostettua tänne ylös noihin lenkkeihin kiinni, niin tähän tulee todella iso tavaratila ja voi ajaa vaikka moottoripyörän tai polkupyörätkin siitä sisään. Tuolta tuosta edessä olevat rappuset, vielä sängynrappuset, ne saa irrotettua vielä tarvittaessa. Ja tuolla on vielä sitten jatkuu sängyn alle lisää tavaratilaa. Tällä reunassa on sitten ne vesisäiliöt. Katsotaan tuossa sisäpuolella sitten vielä erikseen nämä yläkaapistot ja muut, mutta lähdetään nyt katsoa tuota kuskin puolen kylkeä. No kuskin puolella niin silmiinpistävin ehkä asia on tässä tämä Ontour teksti ja musta vauhtiraita. Pakettiautomaisuus tietenkin jatkuu täälläkin kyljessä. Tässä on takarenkaan edessä niin on kemiallisen WC:n tyhjennysluukku, yläpuolella vessan ja suihkun ikkuna, Truman pakoputki ja sitten täällä alhaalta löytyy harmaavesisäiliön tyhjennyskahva ja putki niin ikään on täällä alhaalla. Sitten sähkön sisäänotto ja tästä tietenkin sitten ruokaluryhmän oleskelutilan ikkuna, iso ikkuna. Polttonestetankin luukku on tässä perinteisesti Ducatossa tässä kuskin oven takana. Mutta tällainen on Vantana K65 ulkoopäin. Ei muuta kuin hypätään puikkoihin ja lähdetään kokeilemaan, minkälainen tämä ajaa. Tämähän on
tuttu ja turvallinen Fiat Ducato. Eli ihan perus Ducaton koetaulu. Ei mitään erityisiä hienouksia. Puoliautomaattinen ilmastointi tossa ja peilit on sähköiset ja siinähän se oikeastaan on. Kuusivaihteinen manuaalivaihteisto tässä autossa ja 2-litrainen moottori. Tää on kuitenkin sillain, että kun oma painoltaan tää on alle 3-tonninen ja sitten tämähän on maksimi 3,5 tonnia luokkaan tää auto, niin tää moottori ja manuaalivaihteisto niin toimii tässä ihan mukavasti. Menee. Kuitenkin on pieni ilmanvastuun kerros, kun tää on kapea ja matalampi tolleen normaali matkailuautoon verrattuna, niin tää menee ihan mukavasti tällä moottori- ja vaihteistoyhdistelmällä. Ei mikään ohjus, mutta eipä sen tämmöisen retkiauton tarvii ollakaan, mutta kyllä tällä hyvin pärjää liikenteessä. Ja ajo-ominaisuuksiltaan niin ihan perus pakettiauto luokkaa. Ihan mukavasti pystyy ajamaan mutkissa ja moottoritien nopeudessa 120 kilometriä tunnissa tämä auto menee ihan moitteettomasti, kevyesti. Moottori vie ja vaihteisto toimii hyvin. Kutosella menee ihan kevyellä kaasulla, että kovempaakin päästäisi, jos viitsi ajaa, mutta ei mitään ongelmia sen puoleen. Ja ajettavuus on ihan hyvä, että varsin rauhallisesti tässä ohjaamossa olla, vaikka pikkasen tuuleekin ulkona, niin ei se tähän autoon ota. Sen verran pieni on tämä pinta-ala verrattuna nyt normaali isompiin matkailuautoihin, että ihan hyvin menee eteenpäin ja moottori riittää vallan mainiosti tähän autoon. Että tämmöisellä pikkukujillakin niin tällä on kyllä näppärä ajaa, kun tämä on niin kuin, ei ole paljon henkilöautoa leveämpi, niin hyvin menee täällä. Tuossahan onkin sopivan näköinen parkkipaikka, niin katsotaan miten tämä mahtuu tämmöiseen tavalliseen parkkiruutuun. No hyvinhän se tähän mahtuu, vaikka ei nyt ihan ykkösellä mennytkään, mutta sehän oli kuskistakin tällä kertaa. Saatiin koeajo jo suoritettua ja kyllähän tämmönen pakettiauto on ketterä ja näppärä pyöritellä tuolla niin maantiellä kuin kaupungissakin ja vähän torilla ja näin poispäin. Helposti saa parkkiin ja mukava, ajettava ja näillä nykyisillä Suomenkin maantienopeuksilla niin 120 tämmönen menee niinku ihan herkästi. Mut katsotaan tätä sisäosaa pikkasen, että minkälainen tämä on. Tämähän on tämmöinen vaalea ja vaaleita harmaata tämä sisusta, pöytä tämmöinen harmaa ja tämä oleskelutila muodostuu tästä kääntyvistä kuski- ja apukuskin penkeistä sekä tässä kahden hengen suorasta sohvasta. Ja sitten tämä pöytä on semmoinen, että tämän pöydän saa täältä käännettyä jatkopalan, niin sitten apukuskikin ylättää syömään muun muassa siinä pöydän ääressä. Suuren suurihan tämä tila ei ole, mutta sehän on selvä asia, kun puhutaan retkiautosta. Ja täällä sellainen yksityiskohta tässä, että tästä sohva ja pöytä ja tästä kuskin tuolista, niin tästähän saa tehtyä sitten yhden makuupaikan, 160 senttiä pitkän makuupaikan. Ja no tässä on iso ikkuna, niin kuin tuolta ulkoapäin katsottiin. Täällä käännettävä lukuvalo. Ja sitten tämän ikkunan yläpuolella, niin tässä on sitten kahdet
yläkaapit. Näitä yläkaappeja itse asiassa niin tässä autossa on aika paljonkin. Ja nyt meillä on tässä pimennysverho kuvausten takia kiinni, mutta kun me avataan tuolta, niin näette, sieltä tulvii todella paljon valoa tänne. Eli tässä olohuoneen yläpuolella on iso kattoluukku ja siinä pimennysverhot ja näin poispäin. Hytin yläpuolella on iso tavaratila, sitten vielä hylly koko tänne perille asti. Eli tavaraa tässä aika hyvin saa niin kuin laitettua sinne tänne. Liukuoven yläpuolella on sitten asunto-osan ohjauspaneelit ja kytkimet. Tässä on Truman ilmakiertoinen lämmitys ja vedenlämmitys. Sen hallintakytkin on tässä. Sitten on päävirtakeskus, 12 voltin päävirtakeskus tässä. Valojen hallinnat täältä. Laitetaan valoa autoon ja täältä löytyy sitten raikkaan veden ja harmaan veden ja akkujen tasomittarit. Jääkaappi on asennettu tähän tiskin päätyyn, eli täältä kun me avataan jääkaappi, niin 70-litrainen Dometicin jääkaappi on tässä päädyssä. Keittiö on pitkänmallinen taso tässä, I-keittiö. Molemmin puolin kyllä hyvin laskutilaa tässä. Ja lasikansien alla on Dometicin kahdella polttimolla varustettu liesi. Ja täällä on sitten käännettävällä hanalla oleva pieni lavuaari. Ja tässä yläpuolella on vielä 230 pistorasia. LED-valo lista tossa. Ja sitten koko tää auton yläreunat niin on täynnä yläkaappia, että tänne kyllä mahtuu hyvin tavaraa. Ja alapuolella täällä on sitten vielä tämmösiä pieniä vetolaatikkoja. Ja sitten täällä on vähän leveämpiä vetolaatikoita, mihin saa sitten kyllä mukavasti aterimet sun muut. Ja täältä vielä löytyy yksi kaappi, iso kaappi, missä on itse asiassa hengaritanko. Eli niin siinähän oli jo sitten vaatekaappikin täällä tiskin alla, mutta tässä on oikeasti pieneen autoon nähden niin todella hyvät keittiötilat. Kurkataan tuonne vessan ja suihkuyhdistelmään, minkälainen tämä on. Kompakti paketti, täällä on pinnotetut muoviset seinät ja lattiakaukalo, sitten tässä on ensiksi tommonen puulevy ja sen alla sitten kaukalo, jos suihkuun haluaa mennä, mutta kokeillaan sitä vessanpönttöä, että mennään istumaan, niin hyvinhän täällä on tilaa kyllä, jalkotilaa on, että siinä mielessä ihan hyvin. Täällä on vessapaperitelinettä ja vähän pyyhekoukkua ja ikkuna ja sitten on hammasmukitelineet tossa ja ylhäällä on vielä pientä hyllyä tavaroille ja sitten tuossa on peili. Peilin takana niin yläkaappi vielä. Ja suihku on ratkaistu niin, että täällä on hana, missä on vedettävä letku ja sen saa sitten työnnettyä tuonne takaisin. Ja suihkuverho sitten pyöräytetään tästä ympärissä. No ensiksi otetaan tietenkin täältä alhaalta tää lattialevy pois, niin sitten meillä on tuolla ihan kunnollinen suihkukaukalo, missä on todella hyvä. Siinä on molemmissa nurkissa vielä nuo poistoputket, niin sitten oli auto missä asennossa tahansa, niin tyhjenee toi kaukalo. Sitten käytännössä täältä vedetään verho ympärille, kun aletaan suihkuttelemaan ja näin se homma toimii. Ei ole suuren suuri suihku, mutta varmasti ajaa asiansa. Siinä mielessä ihan hyvä, että sellainen kuitenkin löytyy. Sitten perällähän meillä onkin seuraavaksi täällä niin makuosasto. Ja niin kuin puhetta oli, niin tämä on kahdella pitkittäisellä sängypatjalla varustettu malli, että täällä saa pitkittäin pystyä nukkumaan. Kokeillaan taas sen verran kenkiä pois, että miten tämä
makaaminen onnistuu täällä. Joo, meikäläisen pitoinen pystyy just suoraan makaan ja tää toinen patti on vähän pidempi, niin pidempikin kaveri sitten se mahtuu siinä nukkumaan, että ihan hyvä. Ja täällä on valot, lukuvalot sitten molemmin puolin ja aika mielenkiintoinen peli. Ja varmasti pariskunnille niin erittäin kätevä matka kuljin, että tällä voi kurvailla kyllä niin pienissä kaupungeissa, kylissä kuin suuremmissakin kaupungeissa ja sitten tietenkin luonnonhelmassa, niin tämähän on ihan oiva peli. Hei, kiitos kun katsoit tämän koeajovideon ja nähdään taas seuraavassa jaksossa. Moikka!